Ai helvettis tähän aikaan. Kuka soitti? En tiedä, joku kakara varmaan tekee kiusaa. I didn't want to be a barber anyway. I wanted to be a lumberjack. On se jumalauta, kun näitä vaatteita täytyy levitellä joka puolelle tai kämppää. No ei sua ennekään se haitannut. No jumalauta nyt haittaa sukkia, likaisia sukkia joka puolella. Mä en jumalauta jaksa tätä enää. No tui. No mihin sitä ollaan menossa noin nättinä? No töihin ollaan jumalauta menossa. Ja mikä helvetin nättinä, minä olen otettu pyörää kuin jumppapallo, kato tätä turvotusta. Mene sinäkin helvetti siitä, ei tarvitse tällaisen katsoa. Vittu. Okei. Hei kulta. Mitä säkin siinä mulkoilet? Sulla on varmaan parempaakin tekemistä kuin kytätä mua! Saat. Sänkykin petamatta! Hei. Mikä sua vaivaa? Harry Potter voitti vihdoinkin tuon Whisper-pokaali, mitä sun monta vuotta sä oot yrittänyt saada. Mä olin onnellinen. No ei se nyt on niin vakava. Kyllä se jumalauta vakavaa. Mä oon yrittänyt saada sitä monta vuotta, eikö sä tajuu jumalauta mitään? Mene pois siitä! Hemmetti. Tääkin putos. Tää? Kulta, mä tuun ihan kohta takaisin. Mä toin sulle tamponeja ja särkylääkettä. Toi menee kyllä ohi. Rakkaus. Luvattu on paljon, rikottu enemmän. Vierelläsi valvoon ja kauniina sut näen. Sä